Tervetuloa kaikille. Tervetuloa kuulemaan Ursan esitelmää naisista tähtitieteen historiassa. Tähtitieteen kuuluisat nimet on lähes poikkeuksetta miehiä, mutta myös naiset on tehneet merkittävää ja jopa vallitsevia käsityksiä mullistanutta tutkimustyötä. Joskus naisten tutkimuksen esteen on ollut sopivan vessan puute, joskus työtä on tehty ihan salaa ja joskus naisia on värvätty ihan vain, koska heille on voitu maksaa pienempää palkkaa kuin miehille. Mutta nyt äh, asian tuoreimmat tiedot on, on kaivettu esiin. Äh, meille on tänään tullut puhumaan tästä aiheesta Markus Hotakainen, joka on, jolta on vasta ilmestynyt, kirja naiset tähtitieteen historiassa. Sen on äh, julkaissut Paula Etko. Ja sitä löytyy muun muassa URSAN verkkokaupasta ja myöskin muista kirjakaupoista. Mä halutaan tietää, että mitä, miten, miten naiset ovat vuosisatojen saatossa tehneet tähtitieteellistä tutkimusta, keitä he ovat olleet ja miten naisten tekemä tutkimus on vaikuttanut tähtitieteen kehitykseen ja nykyisen maailmankuvan muotoutumiseen. Tietokirjailija, tiedetoimittaja. Markus Hotakainen, ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Tosiaan kerron nyt tähtitieteen historiassa vaikuttaneista naisista. Ja ensimmäiseksi voisi sanoa, että heitä on ollut yllättävän paljon. Kun mä rupesin kirjaa Kirjoittamaan tai oikeastaan jo siinä vaiheessa, kun aloin kerätä materiaalia, niin, niin ää, tietysti vanhat tutut ja tunnetut nimet oli jo oli valmi, valmiina listalla, mutta, mutta äh, sitten kun pengoin arkistoja ja, ja erilaisia ää, materiaalien lähteitä, niin, niin sieltä löytyy yllättävän paljon naisia, jotka on, on todella tehnyt merkittävääkin tähtitieteellistä tutkimusta. Tuossa kirjassa on ö, vähän alta 50 naista esitelty ja, ja siinä ei ole läheskään kaikki, joita, joita listalla oli. Mutta jos lähdetään liikkeelle historiasta, niin päädytään tai, tai aloitetaan matka sieltä vähän yli ö, 4000 vuoden takaa. Ja ö, ei nyt voi sanoa runo, mutta, mutta äh, jonkinlainen lausahdus on, on säilynyt sieltä muinaisesta mesopotamiasta. Kiparissa papittarien huoneessa, tuossa kosmisen järjestyksen ruhtinaalisessa pyhätössä, he seuraavat kuun kulkua. Näin on kirjoittanut Enheduanna niminen ylipapitar noin 2200-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Enheduanna on tämmöinen seremoniallinen nimi, hänen oikea nimeään ei tiedetä. Se tiedetään, että Enheduanna oli Sargon suuren tytär. Sargon suuri yhdisti Sumerin ja Akkadin valtakunnat hyvin laajaksi imperiumiksi ja varmistaakseen sitten, että sekä maalliset että, että uskonnolliset asiat pysyvät hyvissä käsissä, niin nimitti sitten Enheduannan ylipapittareksi ja nimenomaan kuun, kuun Jumalan ja, kuun Jumalan Annan ja hänen tyttärensä Inannan ää, temppelin ylimmäiseksi papittareksi, joka tarkoitti käytännössä sitä, että hän oli myös, myös tähtitieteilijä tai ehkä on vähän liottelu sanoa tähtitieteilijä, koska tiedettä ei silloin tietysti ollut siinä merkityksessä, kun nykyisin tunnetaan, mutta joka tapauksessa Enheduannan johdolla kirjattiin ylös taivaalla näkyneitä ilmiöitä, erityisesti niin kuin tuossa äm, tekstipätkässä mainitaan, niin seurattiin kuun kulkua. Kuuhan on ollut monissa kulttuureissa merkittävässä asemassa ja nimenomaan ajalaskun kannalta kuuhun on perustunut kalenteria ja sen avulla on sitten ajoitettu ää, sekä maallisia toimia, maanviljelykseen liittyviä sun muita, että sitten uskonnollisia juhlapäiviä ja, ja seremonioita, jotta ne on sitten osattu hoitaa oikealla hetkellä. Itse asiassa Enheduannasta ei vielä sata vuotta sitten tiedetty mitään. Vuonna 1926 muinaisen Uurin kaupungin raunioista löytyi tämmöinen alabasterikiekko, jossa on, on kuvattuna tämmöinen juhlakulkue, mitä ilmeisimmin, ja, ja siinä on sitten koristeellisimmin asustautunut nimenomaan Enheduanna ja, ja, nimi ja tämän kulkuen luonne tiedetään siitä, että tuon kiekon toiselle puolelle oli kaiverettu sitten, sitten teksti, joka kertoo, että mitä siinä tapahtuu ja kuka siinä on, on sitten yhtenä hahmona. Myöhemmin on sitten löydetty nuolen pääkirjoitus savitauluja itse asiassa aika paljonkin, joissa on nimenomaan Enheduannan sekä tähtitieteellisiä huomioita että sitten runoja, rukouksia, muita tekstejä ja Enheduanna asiassa on ensimmäinen nimeltä tunnettu nainen, joka on kirjoittanut omissa nimissään erilaisia tekstejä ja myös sitten näistä sen aikaisista jumalista. Enheduanna itse asiassa aloitti tämmöisen, tai hänen isänsä aloitti tämmöisen pitkän monta sata vuotta kestäneen perinteen, että hallitsija nimittäin aina tyttärensä sitten, sitten ylipapittareksi ja sillä tavalla varmistettiin se maallinen ja taivaallinen valta sitten pysymään omissa käsissä. Enhäduana siis oli, oli tosiaan ensimmäinen tähtitieteilijä, joka tunnetaan nimeltä ja nimenomaan se, mikä tässä tässä suhteellisesti merkittävintä, että hän oli nainen ja ensimmäinen tunnettu tähtitieteilijä oli siis nainen. No tässä on, on tämmöinen kohokuva, jossa on, on tämä sodan ja rakkauden Jumala inanna, jota Enheduanna johdolla siellä Uurin temppelissä palvottiin. Siltä ajalta on säilynyt tosiaan oikeastaan yllättävänkin paljon erilaisia tekstipätkiä ja kuvia, mutta en edu annan henkilöstä ei tosiaan kovin paljon sen enempää tiedetä, mitä tässä nyt tuli esiin. No sitten hypätään aika paljon ajassa eteenpäin. Päästään 1600-luvulle. Maria Aymarton... Sillä tavalla tyypillinen tähtitieteen nainen, että, että myös hänen isänsä oli tähtitieteilijä tai ainakin tähtitieteen harrastaja. Aika iso osa näistä tähtitiedettä harrastaneista ja tähtiä tutkineista naisista on nimenomaan perheistä, joissa joko isä tai veli tai joku lähisukulainen on ollut tähdistä kiinnostuneena. Sitä kautta on sitten saanut sitä opastusta ja opetusta tähtitieteessä, mikä ei noihin aikoihin eikä pitkään sen jälkeenkään ollut mitenkään itsestään selvää. Ja esimerkiksi matematiikka oli sellainen ala, joka oli, oli monessa monella aikakaudella kielletty kokonaan naisilta. Se pidettiin täysin niin kuin miesten, miesten valtakuntana, samoin kuin ylipäätään kaikki nainen eri, eri asioiden opiskelu ja niiden harjoittaminen. Maria Aymartin isä oli Georg Christoph Aymart nuorempi, joka oli varsinaiselta ammatiltaan taiteilija ja taiteen opettaja. Myös Georg Christoph Aymartin oma isä oli taiteilija. Mutta tämä Georg Christoph nuorempi nimenomaan rakensi sitten Nürnbergin linnan muureille tämmöisen observatorion, joka tietysti poikkeaa nykykäsitystä käsityksestä, minkälainen observatori on. Siinä ei ole mitään kupolia. Siinä on erilaisia kulmamittauslaitteita, sekstantteja, kvadrantteja, kaukoputkiakin oli, koska ne oli keksitty jo joitakin vuosikymmeniä aikaisemmin, mutta niin kuin tästä nyt näkee, niin aika iso osa on kuitenkin näitä vanhoja, vanhoja kulmamittauskojeita. Mielenkiintoista on se, että, että Aymartin observatorio oli tämän linnan pohjoispuolella, yleensä pyritään rakentamaan sillä tavalla, että nimenomaan etelän suuntaan on parhaat näkymät, koska siellä taivaankohteet on korkeimmillaan, mutta tässä nyt ehkä sitten vaikutti se, että minkälainen tämä linna muuten oli ja tuossa ehkä sitten oli sopiva tasanne, johon saattoi pystyttää näitä erilaisia havaintoja mittalaitteita. No Maria, paitsi avusti isänsä havaintojen tekemisessä ja, ja kirjas havaintoja muistiin, niin teki myös sitten itse havaintoja. Ja Maria tunnetaan nimenomaan tähtitieteen, ää, tähtitieteellisenä taiteilijana. Hän teki hyvin paljon sekä piirroksia että maalauksia. Esimerkiksi pelkästään kuusta, kuusta teki. Ää, noin 2,500 piirrosta eri, eri vaiheissa, mutta sitten piirsi myös tai jäljensi muiden tähtitieteilijöiden tekemiä havaintoja. Silloin siihen aikaan oli jo kaukoputkilla nähty Saturnuksen renkaat, Veenuksen vaiheet, kuun pinnan yksityiskohtia, Jupiterin tummat vyöt vyöhykkeet ja niin edelleen. Ja Marja sitten Teki piirroksia näiden muidenkin havaintojen pohjalta ja merkitsi kyllä sitten aina uskollisesti, että, että kenen, kenen havainnoista on kyse. Tässä on esimerkiksi 1640-luvulta Johannes Seveliuksen tekemiä havaintoja Merkuriuksesta ja sen vaiheiden muuttumisesta kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Ensimmäisen äh, äh, auringonpimennyksensä Maria Näki isänsä kanssa jo 13-vuotiaana, mutta sitten vähän myöhemmin, johon palataan vielä, niin teki sitten ihan merkittävääkin, merkittäviä havaintoja myöhemmästä auringonpimennyksestä. Tässä on semmoinen tieteen kannalta myös kiinnostava piirros. Siinä on kuu kuvattuna ja tuohon on nuolilla sitten merkitty se, että maatamon reuna näyttää vaalemmalta kuin se muu pimennossa oleva osa kuusta, joka kuitenkin näkyy, kun maan, maa heijastaa siihen auringonvaloa. Ja tämä on semmoinen asia, mistä käytiin silloin 1600-luvulla kovaa kiistaa. Esimerkiksi Johann, Johann Georg Loher ja Galileo Galilei kiisteli siitä, että onko tämä ilmiö todellinen vai ei. Loher oli sitä mieltä, että on. Galileo, Galilei oli sitä mieltä, että, että mitään tämmöistä ilmiötä ei ole. Mutta tässä Marian piirroksessakin selvästi on, on jäljentynyt se, että, että se reuna, tumman puolen ulkoreuna on todella vaaleampi kuin se muu osa. Ja se on todellinen ilmiö, se ei liity mitenkään kuuhun, vaan se, se on ihmissilmän toiminnasta johtuva ilmiö, että se näyttää vähän vaaleammalta. Mutta ilmiönä, ilmiönä todellinen joka tapauksessa. No tämä toinen myöhäisempi pimennys ää, oli 1706. Marian isä oli kuollut edellisenä vuonna, mutta, mutta Maria jatkoi tätä havaintotoimintaa. Ja tämä pimennys näkyy näky täydellisenä Keski-Euroopassa ja vyöhyke kulki täsmälleen Nürnbergin kohdalta, joten sitä oli hyvin, hyvin helppo havaita ja se oli korkealla taivaalla se pimentyvä aurinko ja tämä tietysti on kiinnostava muutenkin, että, että sitten, vuosisatoja sitten tapahtuneen pimennyksen vaiheita on, on tallennettu, mutta, mutta erityisesti se kertoo myös, myös siitä auringon koronan ulkomuodosta sen pimennyksen aikana, koska silloin, silloin auringon uloin kaasukehä eli korona ilmestyy näkyviin ja öö, sen ulkomuoto vaihtelee riippuen siitä, että missä vaiheessa aktiivisuusjakso aurinko on. Tuossa on, on kahdeksan vuoden ajalta ö, kuvia. Maksimin aikaan se on tämmöinen joka, joka suuntaan harottava ja sitten kun mennään minimiin, niin se on, on tämmöinen, mm, miten nyt on sanois, kah, niin kuin vastakkaisiin suuntiin voimakkaimmin leviävä tämä kaasukehä. Mutta ä, 1706, ainakin Marian piiroksen mukaan, se oli tämmöinen hyvin tasainen, tasainen kehä siinä ä, pimentyneen auringon ympärillä. Ä, tietysti voi ajatella, että, että tämä nyt oli taiteilijan vapautta, mutta samasta pimennyksestä on tehty myös muita piirroksia muiden tähtitieteilijöiden Toimesta ja niissä on havaittavissa ihan sama ilmiö, että se on tämmöinen hyvin säännöllinen rinkula siinä auringon ympärillä. Ja tätä itse asiassa on tutkittu ihan aika äskettäin. Japanilaiset tutkijat on, on penkonut arkistoja ja, ja tämä vuoden 1706 pimenys sattui Maunderin miniminaikaan, jolloin auringon pinnalla ei ollut juurikaan pilkkuja tai siinä oli pitkiä ajanjaksoja, että ei ollut ainuttakaan pilkkua. Eli se... Keskimäärän 11 vuoden jakso ei silloin syystä tai toisesta ollut niin kuin normaalisti käynnissä, vaan silloin, silloin aurinko oli usein hy, täysin pilkuton ja sen näkyy selvästi sitten, tai näyttää vaikuttaneen selvästi myös tuohon koronan, koronan ulkomuotoon. No, äh, niin kuin sanottua, niin Marian isä kuoli vuonna 1705. Observatorio siirtyi Nürnbergin kaupungin omistukseen, mutta tätä ää, Georg Kristofin perintöä haluttiin vaalia ja, ja observatorion johtoon nimitettiin Johann Heinrich Müller, jonka kanssa Maria sitten meni naimisiin vuonna 1706, eli tämän pimennysvuoden aikana. Mutta se ää, yhteistyö jatkui jonkun aikaa, mutta loppui sitten siihen, että vuotta myöhemmin Maria kuoli synnytyksessä. No seuraavaksi sitten semmoinen nimi, joka varmaan on, jos ei nyt kaikille, niin ainakin useimmille tuttu, Karoline Herschel, jonka veli oli William Herschel, vielä tunnetumpi tähtitieteilijä, ja, ja hän löysi vuonna 1781 uranuksen, mistä tietysti tunnetaan parhaiten. Karolinen lapsuus ja nuoruus ei ollut mitenkään erityisen valoisa. Kolme -vuotiaana hän sairasti isorokon, joka vei vasemmasta silmästä näön melkein kokonaan. Ja 11-vuotiaana iski pilkkukuume, joka sitten pysäytti pituuskasvun, joten Karolinen jäi 130 senttiä pitkäksi. Ja näistä kahdesta syystä niin Karolinen Anna äiti oli sitä mieltä, että, että naimakauppoja on turha havitella, että, tainut ainut vaihtoehto on, on, jos pääsee piiaksi johonkin, johonkin vähän varakkaampaan perheeseen. Ja sen myötä sitten Anna, Anna, äiti koulutti Karolinen hyvin, hyvin no ei nyt voi sanoa kovakouraisesti, mutta ankarasti, kun isä <coughs> Isak öö, opetti poikiaan niin hän antoi välillä Karolinen seurata salaa näitä opetushetkiä, mutta jos siitä Anna-äiti sai vihiä, niin siitä sai kaikki sitten satikutia. Öm. Lapsuudessa semmoinen traumaattinen kokemus oli myös, kun isoveljet Jaakob ja Wilhelm muutti Englantiin silloin, kun Karolinen oli vuotias ja se ei mitenkään sitten auttanut tätä tilannetta. Anna äiti kohteli entistä ankarammin Karolinea. No William sitten ilmeisesti omatunto kolkutteli, koska varmasti tiesi hyvin, hyvin minkälaiset olot hänen pikkusiskollaan on, niin, niin William, tai alun perin Wilhelm, mutta hän alkoi käyttää nimiä William muutettua Englantiin, pelasti lainausmerkeissä Karolinen 22-vuotiaana hän sopi anna kanssa, että, että hän kouluttaa Karolinesta laulajan. Viljam oli hyvin musikaalinen ja, ja äh, sävelsi erilaisia teoksia johti kuoroa ja orkesteria Englannin puolella. Ja, äh, tarkoitus oli, että Karoline myös hoitaa Viljamin taloutta. Ja nämä kaikki toteutuivat, mutta, mutta keskeisintä oli kuitenkin se, että Karoline pääsi pois anna kurimuksesta ja nimenomaan auttamaan Williamia tähtitieteellisissä toimissa. Ää, laulajaksikin hän kuitenkin ryhtyi ja oli ilmeisesti hyvinkin lahjakas mutta ei suostunut esiintymään muuta kuin veljensä kanssa joten siitä ei sen, sen ää, maineikkaampaa uraa kehittynyt. Alkuun Karoline ei ollut juurikaan kiinnostunut tähtitieteestä ja hän itse on sanonut, että, että tein veljeni hyväksi vain sen, mitä koulutettu koiranpentu tekisi, eli mitä hän käski minun tehdä. Ja, yksi semmoinen keskeinen seikka, mitä, mitä he yhdessä teki, oli kaukoputkien peilien hiominen. William rakensi eri kokoisia kaukoputkia yhä isompia ja isompia. Tuossa vasemmassa kuvassa on 20 jalan mittainen kaukoputki, jossa oli 30 senttinen peili ja tuossa toisessa oikeanpuoleisessa on sitten 40 jalan mittainen kaukoputki, jossa oli vähän yli 120 senttinen pääpeili. Ja niin kuin nyt noista rakennelmista arvaa, niin niiden käyttö ei ollut ihan yksinkertaista. Siinä tarvittiin paitsi siskon apua, niin myös, myös muita avustajia, varsinkin tämän isomman kaukoputken käyttämisessä, koska se oli, se oli hyvin, hyvin mutkikas taljasto, jolla sitä suunnattiin ja käännettiin eri suuntiin. No vaikka Karoline ei kauhean innostunut ollut tähdistä, niin hän kuitenkin itse asiassa johdatti Viljamin keskeisimpään työsarkaan, eli nebuloiden kartottamiseen. Vuonna 1783 Karoline löysi taivaalta tämmöisen kaasusumun josta sitten William innostui ja he alkoivat yhdessä etsimään niitä lisää. Ja kaikkiaan Herselien luettelo on kerty 2400 syvän taivaan kohdetta, kaasusumuja, tähtijoukkoja, galakseja. Tietysti silloin ei tiedetty, mitä galaksit on. Puhuttiin vain nebuloista, tämmöisistä utumaisista tai sumumaisista taivaan kohteista. Näiden pohjalta koottiin sitten myöhemmin New General Catalogue, eli NGC, jonka numeroita käytetään edelleen näiden syvän taivaan kohteiden yhteydessä. No 1784 Karolinille kävi huonosti, koska äh, silloin oli uuden vuoden aattoiltana. Taivas selkeni, päivällä oli satanut lunta, oli loskaa maassa ja, ja kun sitten pilvet väistyi, niin, niin sisarukset kiirehti ulos suuntaamaan kaukoputkea ja Karolinen liukastui ja, ja, kaatui suoraan tämmöiseen terävään koukkuun, joka oli osa tätä taljastoa, jolla sitä kaukoputkea suunnattiin ja käännettiin ja jäi siihen jumiin ja niin pahasti, että kun siinä sitten häntä irrotettiin koukusta, niin, niin jalasta ja iso palanen reisilihaksesta siihen koukkuun. Ja, äm, paikalle kutsuttiin tietysti lääkäri, joka, joka Totesi, että hän ei ole vastaavia vammoja nähnyt muuta kuin taistelutantereilla ja arveli, että siinä menee pari-kolme kuukautta, että toipuu. Toi kahden viikon kuluttua Karoline oli kuitenkin jo taas auttamassa veljään havaintojen tekemisessä. Ja Päiväkirjansa hän merkitsi, että, että on, onneksi nämä kaksi viikkoa oli pilvisiä, niin emme menettäneet juuri mitään. No, äh, William rakensi kaukoputken myös Karolilleen itselleen ja sen avulla hän sitten tutki omin nokkineen taivasta myös erityisesti silloin kun William oli jossain jossain matkoilla tai hovissa kuninkaan kutsumana tai muuta vastaavaa. Ja ehkä siinä vaiheessa sitten oli jo, oli jo innostusta sillä tavalla, että tosiaan näinä lainausmerkeissä vapaa-aikoinaankin suuntasi sitten oman kaukoputkensa taivaalla ja ei ihan äh, tuloksetta, koska Karolinen löysi kaikkiaan kahdeksan komeettaa, mikä oli poikkeuksellista, äh, että yksi, yksi tähtitieteilijä löytää niin monta, ja vielä poikkeuksellisempaa tietysti, että, että nainen löytää komeettoja isomman määrän. No joskus äh, on, tai jo tietyissä vaiheessa useinkin miehet on omineet naisten tekemiä havaintoja, mutta William kyllä aulisti laati aina raportin Royal Societylle näistä löydöistä ja nimenomaan toi siinä esiin sen, että Karoline on ne omin, omin löytänyt taivaalta. Karolinen nimiin on, on jäänyt myös kaksi tähtijoukkoa. Tässä on toinen Karolinen ruusu ja toinen on sitten vähän tylsemmin Karolinen joukko. Eli hänet muistetaan edelleen tähtitaivaalla ja, ja tähtikartoista löytyy kohteet, jotka on Karolinen löytämiä ja Karolinen mukaan nimetty. No jos ää, lapsuus ja nuoruus oli aika tai hyvinkin ankea, niin ää, sitten 1780-luvun lopulla taas meni vähän huonompaan suuntaan. Vilja meni naimisiin. Ää, naapurinsa Mary Pitsin kanssa, mistä oli seurauksena se, että, että Karolinen joutui lähtemään tästä heidän yhteisestä talosta ja muuttamaan puutarhan perällä nököttävään mökkiin. Se oli tietysti aika aikamoinen paukku ja ähm, yhteistyö tietysti veljen kanssa jatkui näiden havaintojen, teon ja kaukoputkien rakentamisen osalta, mutta talouden hoito tietysti myös siirtyi sitten pois, pois Karolinen Käsistä. Ja siitä oli seurauksena, että Caroline että ja Mary Pitt ei tullut toimeen keskenään alkuun ollenkaan. Mutta sitten joitakin vuosia myöhemmin välit alkoi lämmetä. Yksi tekijä oli se, että, että William ja Mary sai pojan John Hersel, josta myös tuli tähtieteilijä. Ja Caroline ja, mm, poltti päiväkiininsä vuosilta 1788 1998 ilmeisesti sen takia, ettei halunnut halunnut jättää jälkipolville eikä etenkään Johnille tietoa siitä, minkälaisia yhteenottoja hänellä ja Johnin äidillä aikanaan ollut. No, no, William kuoli 1822, siihen loppui tietysti yhteistyö ja Karolin ei koskaan oikein ilmeisesti kotiutunut Englantiin, joten kaksi päivää hautajaisten jälkeen hän pakkas tavaransa ja palasi Hannoveriin, synnyin kaupunkiinsa jossa sitten vietti loppuelämänsä käyden läpi havaintoja ja, ja järjestäen omia ja, ja Williamin muistiinpanoja. Karolinen sai kyllä eläissään jo, jo tunnustusta. Vuonna 1828 sai Royal Astronomical Societyn kultamitalin. Seuraava nainen, joka sen sai, oli Vera Rubin ja siinä vierähti 168 vuotta ennen kuin ennen kuin kultamitali meni seuraavan kerran naiselle tähtitieteessä. Seitsemän vuotta myöhemmin ö, samainen Royal Astronomical Society kutsui Caroline Herselin ja Mary Somervillen ensimmäisiksi kunniajäseniksi, nimenomaan naisjäseniksi tähän Royal Astronomical Society, johon ei siinä vaiheessa vielä naisia muuten hyväksytty jäseniksi. Ja vielä sitten pari vuotta ennen kuolemaansa vuonna 1846 sai Preussin kuninkaalta, kuninkaalta kun, kultaisen mitalin ansioistaan tähtitieteessä. Ja nyt, nyt sitten Royal Astronomical Society Astronomissa Gesellschaft Saksasta itse asiassa tänä vuonna ää, alkoi jakaa tämmöistä Karoline Herschel-mitalia, jonka Tänä, tänä, vuonna ensimmäisen sai Eva Krebel, joka on Heidelbergin yliopistossa ja tutkii galaksien kehitystä. Eli näin Karolinen nimi säilyy edelleen näissä, näissä tähtitieteen kuvioissa jatkossakin. No sitten edelleen pysytään Englannissa. Päästään Greenwichiin. Kuninkaallinen observatoriohan perustettiin 1675 merenkulun avuksi. Se ei ollut missään vaiheessa tutkimuslaitos, vaan voisi sanoa, että se oli tämmöinen tietotehdas, koska siellä tehtiin havaintoja ja tehtiin laskelmia ja taulukoita. Nimenomaan Nautical Almanac-julkaisu, joka oli, oli keskeinen ää, väline navigoinnissa. Se julkaistiin joka vuosi. Siinä oli tiedot planeettojen asemista ja liikkeistä ja kuun vaiheista ja muista vastaavista, joiden avulla pystyttiin määrittämään sitten merellä laivan sijainti. Öö, ensimmäinen nainen, joka Greenwichin tai Greenwichin öö, observatoriossa oli toimessa, oli Mary Edwards, joka itse asiassa oli pitkään öö, salalaskija. Neville Maskelynen, joka oli silloin kuninkaallinen tähtitieteilijä, värväs vanhan opiskelukaverinsa John Edwardsin, joka oli pappina pienessä kylässä, niin tekemään näitä laskelmia. No Johnilla ei oikein ilmeisesti ollut riittävästi taitoa, joten hänen vaimonsa Meeri teki sitten näitä laskelmia pitkään, kunnes sitten John, joka oli tähtitieteen harrastaja kyllä ja rakensi kaukoputkia, niin Yhtä peiliä valmistaessaan sitten hengitti arsenikkihöyryä ja kuoli myrkytykseen. Se ei kuitenkaan tarkoittanut sitä, että Meeri olisi lopettanut työnsä. Neville Maskelyne tietenkin tiesi koko ajan, että Meeri on ne laskut oikeasti tehnyt ja piti edelleen Meerin observatorion palkkalistoilla. Ja parhaimmillaan Meeri tienasi itse asiassa varsin hyvin palkka oli parempi kuin, kuin laivaston kapteenilla. Jossain vaiheessa sitten ää, ää, itse asiassa Maskelynen suosituksesta tai ehdotuksesta, niin Mary värväsi myös tyttärensä Ilaisan tekemään näitä laskelmia. Ja kun sitten meri vuonna 1215 kuoli, niin, niin tytärjatko laskujen tekemistä vielä. vielä 17 vuoden ajan. Eli siellä lähes kuuden vuosikymmenen ajan Edwardsin perheen naiset teki laskelmia nautikalalmanak julkaisua varten. Muitakin laskijoita toki oli, mutta, mutta he olivat ensimmäiset, ensimmäiset ja pitkään ainoat naiset, jotka, jotka näitä laskelmia teki. Seuraavan kerran Grenitsiin palkattiin naisia 1290, eli siinä ehti mennä kymmeniä vuosia, koska ilaisa lopetti laskelmien tekemisen vuonna 1832. Joo. Tässä voi tietysti ajatella, että silloinen kuninkaallinen tähtiteitele William Christie olisi ollut hyvin avaramielinen ja edelläkävijä ja tasa-arvon kannattaja, mutta todellisuudessa taustalla oli se, että kun näihin laskentahommiin, jotka oli pitkälti pilkottu niin pieni osi, että niistä suoriutui melkein kuka tahansa, niin näihin hommiin palkattiin koulupoikia, jotka sitten oli vuoden tai pari, kunnes ne opintoja muualle tai muuten, muuten lähti sitten elämässä eteenpäin. Mutta Kristi ajatteli, että jos hän palkkaa koulutettuja ja kokeneempia naisia näihin, niin hän saa samalla rahalla parempia laskijoita ja myös sitten havaintojen tekijöitä. 1880-luvulla oli, oli käynyt jo ilmi, että, että ö, Greenwichin havaintolaitteet oli aika lailla vanhentuneita ja sinne hankittiin uusia kaukoputkia. Ongelma oli se, että ei ollut riittävästi henkilökuntaa tekemään niillä havaintoja. Joten Kristi sitten sai tavallaan kaksi kärpästä yhdellä iskulla kokeneita laskijoita ja sitten myös ö, koulutettuja naisia, jotka, jo, jotka pystyvät omaksumaan näitä erilaisia havaintomenetelmiä ja myös valokuvausta, mitä silloin jo tehtiin. Kuukausipalkka ei ollut mikään päätä huimaava, se oli 4-8 puntaan kuussa, riippuen kokemuksesta ja siitä, että minkä verran havaintoja teki. Ensimmäisenä Grenitsin palkatti Isabella Klemes, joka ei kuitenkaan ollut kuin vuoden päivät niissä tehtävissä. Hänen mielenterveytensä alkoi alko horjua ja hän alkoi kuulla ääniä ja jossain vaiheessa kuvitteli olevansa vapahtaja, missä vaiheessa sitten hänet suljettiin laitokseen joksikin aikaa, mutta, mutta, hän sitten parani ja muutti veljensä luo Tasmaniaan ja toimi siellä vielä sitten opettajana. No, eniten havaintoja näiden almanakkaan liittyvien laskujen ohella teki Alice Everett, joka itse asiassa oli siellä pisimpään vuoteen 1895 saakka. Edith Riggs oli vain pari vuotta. Hän oli hyvin säntillinen ja tunnollinen ja täsmällinen havaintotekijä ja se itse asiassa hänen kohtalokseen, koska eräänä myrskyisenä iltana hän Vesisateessa tai kaatosateessa käytännössä käveli observatorioon työvuorollaan ja vilustui niin pahasti, että joutui sitten jättämään työt kesken ja eikä itse asiassa koskaan sitten palannut, palannut enää observatorioon töihin. Maud Furnis oli, oli myös vaan vajaan vuoden ää, töissä Krenitsissä. Annie Russell, ää, oli itse asiassa kaikkein eniten tähtitieteilijä tästä viisikosta. Hän teki paitsi näitä laskuja, niin erityisesti auringosta havaintoja. Ja aurinkoosastoa veti Walter Maunder, jonka nimi on tuttu esimerkiksi tästä Maunderin minimistä, jonka oikeasti kyllä vanhoista muistiinpanoista totesi Gustav Spörer, mutta yleensä nämä keksinnöt menee ihan muiden nimiin kuin niiden, jotka sen on oikeasti keksinyt. Ja ennen pitkää sitten vuonna 1895 Annie ja Walter meni naimisiin, eli Annie Rasilista tuli Annie Maunder, ja silloiset pykälät oli semmoisia, että, että naimisissa olevat naiset ei voinut olla julkisissa tehtävissä tai tämmöisissä Töissä, kuten esimerkiksi observatoriossa, joten hän joutui lopettamaan sitten työnsä observatoriossa, mutta jatko kyllä miehensä kanssa auringon tutkimusta ja, ja teki hyvin paljon paitsi havaintoja, niin myös julkaisi yhdessä miehensä kanssa lukuisia artikkeleita auringosta ja sen, sen ominaisuuksista ja muun muassa siitä, miten, miten auringonpilkut vaeltaa siellä auringon pinnalla. Tähänkin tullaan vielä kohta vähän tarkemmin. No niin oli viimeinen, joka, joka Greenwichin näistä Lady-laskureista lopetti. Mutta äh, sana oli kiirinyt sillä tavalla, että, että hakemuksia tuli naisilta vielä toistakymmentä vuotta sen jälkeen, kun hän oli sieltä lähtenyt. Ja yksi näistä hakijoista oli suomalainen Anna Molander, joka ei kyllä päässyt sinne, koska sinne ei syystä tai toisesta ei enää naisia siinä vaiheessa palkattu Greenwichiin. Harvardin yliopiston observatorio itse asiassa palkkasi naisia jo, jo, aikaisemmin kuin Greenwich, jos nyt sivuutetaan Mary Edwards. Harvardissa oli naisia jo 1870-luvun lopulla ja samantyyppisissä tehtävissä laskentahommissa, niin kuin myös Greenwichissä. Ja Harvardissa itse asiassa on ollut hyvin paljon naisia. Vuoden 1875 ja 1975 välillä siellä oli yli 200 naista erilaisissa tehtävissä sekä laskijoina että, että havaintojen tekijöinä. Ja tämä taas oli sitten Edward Pickeringin, Harvardin yliopisto-observatorion johtajan kuningasajatus, mutta taustalla oli ihan sama, sama motiivi kuin William Kristiillä, eli samalla rahalla saatiin kokeneempia laskijoita ja havaintojen tekijöitä. Ja käytännössä siellä naisten palkat oli alle puolet siitä, mitä vastaavissa tehtävissä olevat miehet sai. Eli pikkerin pääsi halvalla, koska budjetti oli aina, aina tiukoilla. No siellä oli 1200-luvun lopulla jo lukuisia naisia tekemässä näitä laskentatehtäviä ja nimenomaan tähtien paikkoihin liittyviä laskelmia. Tähtivalokuvaus oli jo kehittynyt aika pitkälle. Observatorion kaukoputkilla kuvattiin kaiken aikaa lisää lasilevyjä ja tähtien kirkkauksia määritettiin näiden ö, valokuvien perusteella. Mitä kirkkaampi tähti, niin sitä, sitä isompi täplä siitä valokuvauslevylle jää ja naisten tehtävänä oli sitten pitkälti määrittää näitä kirkkauksia tämmösen kalibroidun asteikon avulla. Tähden koko kertoo se, että kuinka kirkas se on. Ja tässä nyt on joitakin ö, nimiä annettu näille naisille. Kahdesta kerron nyt vähän enemmän, Henrietta Liivitistä ja äni Kanonista, jotka, jotka, siellä vaikutti pitkään ja ansiokkaasti. Öö, Henrietta Liivit ja, ja Annie Kanon oli molemmat huonokuuloisia. Ja, öö, sitä ei tiedetä, minkä takia Henrietta menetti kuulonsa, mutta äni on sairasti, muistaakseni, iso rokoneelle, nyt väärin muista, ja menetti kuulonsa melkein kokonaan. Tosin kollegat sanoivat, että Annickhan on öö, teeskenteli usein huonokuuloisempaa kuin todellisuudessa oli, jos halusi olla rauhassa. Mutta tietysti tämä tähtien paikkojen mittaaminen ja kirkkauksen määrittäminen oli sellaista kärsivällisyyttä ja täsmällisyyttä ja keskittymistä vaativaa, työtä, jolloin tietysti siitä voi olla etua, että, että mahdollinen häly ei häiritse sitä, sitä työtä. No, Henrietta Levittin ansio on hyvin suuri. Hän etsi näiltä valokuvauslevyiltä muuttuvia tähtiä, tähtiä, joiden kirkkaus muuttuu. Ja hän huomasi, että, että joidenkin tähtien Kohdalla tilanne on se, että mitä kirkkaampi tähti on, on kirkkaimmillaan, niin sitä hitaammin se kirkkaus muuttuu. Sitä pidempi on se, se kirkkauden vaihtelujakso. Ja erityisesti pienen Magellanin pilve linnunradan seuralaiskalaksin äh, muuttujista hän löysi useita tämmöisiä kefeidejä. Kefeidit oli tunnistettu jo joitakin vuosikymmeniä aikaisemmin, mutta Henrietta löysi niitä, niitä suuri joukoin, likemmäksi pari tuhatta Magellanin pilvistä. Ja näiden avulla päästiin kiinni siihen, minkälaisia galaksien etäisyydet on. Siinä vaiheessa ei tiedetty edes linnunradan kokoa kunnolla. Arveltiin, että se on joko hyvin iso, jolloin se käytännössä olisi koko maailmankaikkeus ja nämä muut nebulat olisi linnunradan erilaisia kohteita. Toisen näkemyksen mukaan Linnurata on aika pieni ja nämä nebulat on samanlaisia tähtijärjestelmiä, jotka vaan on aika kaukana ja sen takia näkyy himmeinä ja pieninä. No, kun saatiin äh, näiden äh, kirkkausarvioiden ja äh, muuttujen jaksojen avulla määritettyä äh, näiden tähtien todellisia kirkkauksia, niin siitä saatiin sitten mittakeppi, tämmöinen kosminen mittatikku, jolla pystyttiin tekemään etäisyyden määrityksiä ensin tietysti näihin Magellanin pilviin, mutta sitten Edwin Hubble pystyi ottamaan Mount Wilsonin 2,5 metrisellä silloin maailman suurimmalla kaukoputkella niin tarkkoja kuvia Andromedan galaksista, tai Andromedan tähtisumusta, niin kuin sitä silloin kutsuttiin vielä, joissa näkyi kefedejä, ja kun näistä pystyttiin sitten määrittämään se vaihtelujakso ja se kir kir näennäinen kirkkaus, niin siitä pystyttiin sitten laskemaan se todellinen kirkkaus ja sen myötä sitten myös, myös näiden etäisyys. Ja siinä vaiheessa kävi ilmi, että linnurata on aika iso, mutta maailmankaikkeus on vielä isompi ja Andromedan galaksi on hyvin kaukana, vaikka se on meitä lähin suuri galaksi. Eli Henriettan tutkimus mahdollisti sen, että pystyttiin selvittämään galaksien välisiä etäisyyksiä. Ja siinä vaiheessa maailmankaikkeus kyllä kasvoi hyvin paljon suuremmaksi kuin aikaisemmin oli luultu. No, samalla kun näitä kirkkauksia määritettiin valokuvauslevyiltä, niin otettiin myös kuvia, joissa tähtien valo hajotettiin prismassa spektriksi, ja niiden avulla pystyttiin sitten pääsemään jäljille siitä, mitä alkuaineita tähdissä on, minkälainen on niiden kemiallinen koostumus, ensimmäisiä tämmöisiä luokittelujärjestelmiä teki Williamina Fleming ja Antonia Mauri, jotka tässä alemmassa kuvassa on. Mutta niiden pohjalta ne oli keskenään aika ristiriitaisia nämä, nämä luokitteluperusteet ja periaatteet. Niiden pohjalta sitten Annie Cannon alkoi tutkia tätä spektrimaailmaa tarkemmin, ja siinä hän osoittautui ilmiömäiseksi. Tuossa nyt on yksi, yksi, esimerkki tämmöisestä kuvasta, jossa on tähtien spektrejä. Ja tämmöisestä kuvasta Annie Cannon pystyi kollegojen kertoman mukaan kolmessa sekunnissa määrittämään minkä tahansa tähden spektriluokan. Ja Annie Cannonin äh, luokittelu perustui sekä Williaminan että Antonian äh, luokitteluihin. Hän otti niistä parhaat puolet, hylkäsi Mielestään huonot ja päätyi siihen järjestelmään, joka on edelleen spektriluokittelussa käytössä. ja mm, Vaikka näistä tietysti pystyttiin määrittämään, että mitä alkuaineita niissä on, niin niiden runsauksista ei ollut tietoa, eikä tietysti tähtien rakenteestakaan. Tuohon aikaan ei edes tiedetty, mikä, mikä saa tähdet loistamaan. Mutta tämän spektriluokittelun perusteella päästiin jäljille siitä, että mitä, minkälaisia tähdet on koostumukseltaan. Ja siitä sitten vähitellen myös niiden, niiden rakenteen ja toiminnan ää, määrittelyyn. Ja ää, tosi vasta 1920-luvulla saatiin sitten selville, että miten tähdet, miksi tähdet säteilee. No yksi keskeinen osa, ää, Harvardin yliopiston observatorion mittaus- ja laskentatyötä liittyi siel ohjelmaan joka aloitettiin 1890. Siinä oli mukana parikymmentä observatorioita, myös, myös Helsingin yliopiston tai silloisen keisarillisen Aleksanterin yliopiston observatorio, joka tuossa on 1890-luvulla, jolloin Tähtitorninmäelle ei ollut vielä, vielä perustettu tätä puistoa, mikä siellä nyt suurin ne puineen on. Öm, ideana oli se, että, että nämä hankkeissa mukana olevat observatoriot kuvaa kukin oman kaistelensa taivaasta ja laskee, tai määrittää tähtien paikat ja laskee niiden koordinaatit ja kaikki nämä havainnot ja laskelmat ja tulokset yhdistetään laajaksi luetteloksi, jossa on sitten 5 miljoonaa tähteä ja niiden tarkat paikat ja kirkkaudet. Tässä on Helsingin observatorion kaksoisrefraktori, jolla otettiin kuvia. Siinä käytettiin tämmöistä kolmoisvalotusta sen takia, että kirkkaat, kirkkaat tähdet ähm, saadaan näkyviin lyhyemmälläkin valotusajoilla, mutta silloin himmeitä tähtiä ei saada näkyviin, mutta sitten kun käytetään pidempiä valotusaikoja, niin kirkkaat tähdet äh, niin sanotusti palaa puhki, ne ei enää, niiden tarkkoja paikkoja vaikea määrittää, mutta ne himmeet että tähdet saadaan sillä tavalla näkyviin. Ja jokaista valokuvauslevyä valotettiin kolmeen kertaan eri valotusajoilla. Ja siinä valotusten välillä kaukoputkeja pikkasen käännettiin, että ne muodosti sitten kolmion, joista pystyttiin mittaamaan sitten kaikkien tähtien paikat. No, Helsinkiin värvättiin myös naisia Vuosien 1893 ja 1930 välillä siellä oli kaikkia 19 naista tekemässä näitä mittauksia ja laskuja. Pisimpään ihan alusta loppuun, 37 vuotta siellä oli töissä Nanni Heliin, joka on tuossa oikeassa reunassa. Mutta muiden nimistä tai useimpien kohdalla ei ole tietoa muuta kuin sukunimi ja etunimen alkukirjain tässä kun on Mari Viise ja Olga Sederholm, niin ö, nämä etunimet ei välttämättä pidä kutia, mutta on kuitenkin vanhoista dokumenteista pääteltävissä, että, että, Viise oli Mari ja Sederholm oli Olga. Ja, ö, Helsingin yliopiston tai keisarillisen Aleksanterin yliopiston observatorion ansioksi on, on kyllä laskettava, että se oli näistä parista kymmenestä observatoriosta ainut, joka sai vietyä tämän projektin loppuun. Useimmat ei saanut kerättyä muuta kuin ne valokuvat ja ehkä mittaukset, mutta koordinaattien laskeminen jäi puolitiehen. Ja tämä on itse asiassa semmoinen. Semmoinen asia, mikä on arveltu aiheuttaneen sen, että vuosisadan vaihteen molemmin puolin Yhdysvalloissa päästiin suurin harppauksin eteenpäin, koska siellä ei tämmöistä myöhemmin turhaksi osoittautunutta työtä tehty antaumuksella niin kuin Euroopan puolella. Että käytännössä Euroopassa käytettiin rajallisia resursseja vuosikymmeniä ajan työhön, joka sitten loppujen lopuksi osoittautui ihan turhaksi koska sähköisillä havaintomenetelmillä ja kehittyneillä kaukoputkilla pystyttiin määrittämään näitä asioita paljon nopeammin, helpommin ja tarkemmin, joten tämä karttu oli, oli voisi sanoa, melkein täydellinen fiasko. No, palataan taas sinne Atlantin toiselle puolelle, Harvardiin. Cecilia Payne-Kaposkin selvitti, mistä pienet ja suuremmatkin tähdet on tehty, mutta kun ää, setämiehet puuttu asioihin, niin, niin ää, Cecilia joutui perääntymään ja, ja julkaisussaan kertomaan tai ää, toteamaan, että, että tämä hänen tuloksensa ei välttämättä ole ollenkaan oikea. Tosin se oli. Mutta näin kävi. Silloin oli tietysti ihan tyypillistä, että, että naisten yli käveltiin. Cecilian ää, opintojen alkuvaiheet ei ollut mitenkään erityisen lupaavia. Cecilia Payne syntyi ää, Englannissa ja opiskeli siellä. siellä ja, ää, yksi hänen opettajista oli, oli Nobelisti Ernst Rutherford, joka oli hyvin ivallinen. Siciliaa kohtaan hän oli fysiikan kurssilla ainut nainen ja joutui sitten istumaan eturivissä. Ja Rutherford, kun aloitti luennon, niin totesi aina alkuun hyvin pilkallisen sävyn, että hyvät naiset ja herrat, jolloin tietysti kaikki miesopiskelijat alkoi taputtaa ja tömistä jalkoja ja se oli yhtä piinaa olla näillä luennoilla. No Arthur Eddington, joka oli vähintään yhtä kuuluisa kuin Rutherford, oli ihan toista maata ja kun Cecilia sitten kysyi häneltä, että, että, että voisiko hän ryhtyä tähtitieteilijäksi ja tutkijaksi, niin, Edington niin Eddington totesi, että ei hän näe mitään, mitään syytä siihen, että ei voisi. Ja oli hyvin kannustava, otti Cecilian omille luennoilleen ja, ja avusti häntä. Ää, alkuvaiheessa erilaisten tutkimushankkeiden toteuttamisessa ja, ja laskelmien tekemisessä. Öö, Cecilia siirtyi sitten stipendin turvin Harvardiin ja jatkoi siellä tutkimusta. Siinä vaiheessa näitä valokuvauslevyjä oli kertynyt ja sadoin tuhansin myös näitä missä oli spektriä ja öö, Cecilia arveli ja arveli ihan oikein, että niistä saattaa löytyä avain siihen, että mistä, minkälainen on tähtien koostumus. Hän alkoi tutkia näitä spektrejä hyvin tarkasti ja vaikka hänellä oli jo, jo tutkinto tai oli ä, suorittanut tutkin, tutkinnon, mutta ei ollut vielä akateemista arvonimeä, koska silloin ei, ei näitä arvoja vielä naisille myönnetty, niin hän alkoi perehtyä siihen, että miten mitä näistä spektreistä on saatavissa irti, mitä nämä tummat viivat, jotka näitä spektrejä kirjoa, niin mitä ne kertoo siitä, minkälaiset olosuhteet on tähtien kaasukehissä ja minkälaisia alkuaineita siellä on ja erityisesti se, että minkälaisia runsauksia siellä esittyy, esiintyy. No, hän laati väitöskirjan, ensimmäinen Harvardissa väitellyt nainen, Stellar Atmospheres, eli tähtien kaasukehät, jossa hän sitten, johon hän kirjasi tutkimustensa tulokset. Kävi ilmi, että tähdissä on, pitkälti samoja alkuaineita kuin maapallollakin, mutta esimerkiksi ja etenkin vetyä on noin miljoona kertaa enemmän kuin maapallolla. Ja, äh, tämä oli se tulos, mikä, minkä Cecilia joutui sitten, sitten vesittämään, koska sekä Arthur Eddington että Henry Russell, joka oli spektritutkimuksen kuru siinä vaiheessa, oli sitä mieltä, että ei voi olla. Että nämä, havainnot eivät voi olla oikeita, että jos siellä tähtien kaasukehässä onkin runsaasti vetyä, niin se ei voi kuitenkaan koskea koko tähteä tai tähtiä. Ja siinä vaiheessa Cecilia joutui sitten kirjaamaan, että, hyvin todennäköisesti nämä heliumin ja vedyn runsaudet ovat, ovat vääriä. Eivät kuitenkaan olleet. Setä miehet eivät vain uskoneet. No tässä, tässä, on sitten vielä, vielä, esimerkki näistä spektreistä. Tietysti siinä vaiheessa ei mitään värillisiä spektrejä ollut. Ne oli mustavalkokuvia, joissa oli, oli kapeita juovia tai viiruja, joissa oli sitten näitä kapeita spektriviivoja, jotka sitten kertoo, siitä, mitä alkuaineita siellä on. Ja niiden voimakkuuksista ja leveyksistä pystyttiin päättelemään niiden runsauksia myös. Pickeringin jälkeen Harvardin yliopiston observatoriojohtajaksi tuli Harlow Shapley, joka ää, esitti Cecilian nimittämistä professoriksi, koska hän oli hyvin ansioitunut ja siinä vaiheessa jo käytännössä maailmankuulu tähtitieteilijä, mutta siellä oli äh, yliopiston johdossa oli varsinainen äänkyrä Abbott Lowell, joka oli Percival Lowellin Mars-tutkijan Mars veli, joka totesi, että neiti Payne ei saa yliopistovirkaa niin kauan kuin minussa henki pihisee. No siinä Lowell oli oikeassa, koska, koska Cecilia äh, Payne Kaposkin sai professorin viran vasta, kun äh, Lowell oli ollut kuolleena toistakymmentä vuotta. No, Cecilia kävi itse asiassa Suomessa 1933, hän lähti Harvardista Eurooppaan ja teki tämmöisen pohjoisten observatorioiden kiertueen. Tukholmasta tuli laivalla Turkuun ja jatkoi siitä Helsinkiin. Helsingistä sitten lentokoneella Tallinaan, mutta siinä kävi sitten semmoinen vahinko, että niin kuin nyt voi päätellä tuosta laiturista, joka on tuommoinen kalteva, niin, niin se oli liukas ja ja ää, Cecilia pulahti Suomenlahteen siinä ennen pääsyä koneeseen. No, <coughs> omissa muistelmissa hän kertoo, kuinka, kuinka siihen tuli heti välittömästi kaksi poliisimiestä apuun ja, ja heillä oli pyyhkeitä, joilla hän saattoi sitten kuivatella jonkun verran ennen kuin nousi vettä sinne koneeseen. Se, että paikalla on poliiseja pyyhkeiden kanssa, niin kertoo ehkä siitä, että, että Cecilia ei ollut ainut, joka pulahti tuonne mereen tuolta jokseenkin kummallisesti rakennetulta laiturilta. No, Tallinnasta äm, Cecilia jatkoi Pulkovaan ja sai siellä omakohtaisesti kokea, minkälaista on 30-luvun Neuvostoliitossa. Sieltähän hän jatkoi ja Köttingenin astronomissa Kelsenshaftin kokoukseen ja ä, tapasi siellä Sergei Kaposkinin, joka oli ä, Neuvostoliittolainen tähtitieteilijä ja ä, käytännössä pyysi, pyysi Cecilialta apua, että pääsisi pois. pois paitsi Neuvostoliitosta, niin myös Euroopasta, koska Saksakaan ei ollut kovin hyvä paikka siinä vaiheessa tuleva vihollismaa. No, kun Cecilia palasi Harvardiin, hän sai järjestettyä Sergeille viisumin USAhan ja hänet palkattiin Harvardiin ja seuraavana keväänä Cecilia ja Sergei meni naimisiin. Se oli aika järkytys Harvardin yliopisto-observatorion henkilökunnalle, koska niillä ei ollut aavistustakaan, että jotain sutina on, on, käynnissä. Ja, ja huhujen mukaan hän Cannon pyörty kuullessaan, että, että kaksikko on menossa naimisiin. No ei siitä sen suurempaa kohua syntynyt. Itse asiassa yhteistyöstä tuli hyvin tiivistä ja ja tuottoisaa. He julkaisivat kymmeniä artikkeleita ja useita kirjoja. Saivat kaksi lasta, jotka sitten, kun pienipalkkaisina tutkijoina ei ollut varaa lastenhoitajaan, niin lapset olivat usein tuolla Harvardin observatorialueella, joka tuntui olevan niille jonkunlainen hoplop-seikkailumaailma ja jotkut, Observatoriossa vieraileista muista tutkijoista totesi, että he eivät ole niin huonokäytöksistä perhettä koskaan tavannut kuin Kaposkinit, mutta ehkä se nyt on vähän, vähän liiottelua. Mutta tietysti tuommoisissa observatoriossa ja tutkimuslaitoksissa on totuttu vähän rauhallisempaan menoon kuin mitä Kaposkinin lapsukaiset siellä harrasti. No nyt päästään Suomeen. Tässä kirjassa on vain yksi, yksi suomalainen. Liisi Oterma, joka kunnostautui erityisesti asteroidien metsästäjänä. Liisi oli ensimmäinen tieteestä väitellyt nainen Suomessa, mutta sitä ennen jo, itse asiassa jo ennen kuin valmistui maisteriksi, niin Yrjö Väisälän kanssa etsi ja löysi asteroideja sankojen joukoin. Yksi tekijä siihen, että Turussa löydettiin nimenomaan 40-luvun alussa, Hyvin paljon asteroideja vuosina 1941-1942, melkein 200, oli se, että Turku oli pimennetty pommitusten pelossa. Taivas oli tietysti hyvin pimeä ja, ja silloin oli hyvä ottaa ottaa valokuvia. Öö, Tuossa on yksi öö, Oterman löytämistä komeetoista. Se oli öö, itse asiassa jo ennestään tu tunnettu ja sen takia se on nimeltään Stefan Oterma nykyisin. Mutta näitä asteroideja tosiaan löytyi ö, kaikkea yli 800. Siinä käytettiin, jaha, käytettiin Väisälän kehittämiä suunnittelemia rakentamia kaukoputkeja, hänen kehittelemäänsä kameraa ja hänen kehittelemäänsä kuvausmenetelmää, tämmöistä kaksoispiste menetelmää, jossa ö, otettiin ö, Kaksi, kaksi, valotusta samalle lasilevylle pienen paussin kerran, jolloin tähdet muodosti vierekkäisiä pistepareja, mutta sitten jos siellä oli asteroidi, joka liikkui tähtien suhteen, niin se, siinä nämä pisteet oli sitten vähän kauempana, toisistaan ja ne oli liikkunut eri suuntaan kuin nämä tähdet sen näiden kahden valotuksen välillä. Ja tuolla Marsin ja Jupiterin ratojen välisellä Asteroidivyöhykkeellä tietysti on miljoonittain näitä kappaleita, mutta että siinä vaiheessa ä, Turussa löydettiin enemmän, enemmän asteroideja kuin kaikissa maailman muissa observatorioissa yhteensä. Ja sen takia monin paikoin asteroidiluettelot on, ä, muistuttaa lähinnä VR:n aikatauluja koska siellä on hyvin paljon asteroideja, jotka on saanut nimensä suomalaisilta kaupungeilta. No, tässä on iso heikkilän tähtitorni, jossa näitä kuvia otettiin, ja tuossa on yksi näistä väisellä rakentamista kaukoputkista, joilla sitten asteroideja etsittiin ja löydettiin. Ja itse asiassa, vaikka Liisi Oterma löysi paljon näitä asteroideja, niin hänen väitöskirjansa aiheena oli nimenomaan kaukoputket ja niiden, niiden erilaiset optiset ratkaisut. Mikä nyt ei ole yllättävää, koska väisellä oli tunnettu, guru myös näissä kaukuputki-asioissa. Ö, Yrjö ja Liisi teki paljon yhteistyötä ja jo ö, peilejä ja linssejä sekä, sekä kotimaisen kaukoputki että sitten myös muualle maailmaan. Tässä on muistaakseni Uppsalaan mennyt, mennyt peili. Ö, myös Turussa ö, värvättiin sitten ö, naisia tekemään näitä uuvuttavan yksitoikkoisia mittaus- ja laskentatöitä. Yliopiston ilmoitustaululle laitettiin ilmoitus, jossa todettiin, että planeetta tyttöjä tarvitaan työhön tähtitieteen laitokselle. Huom, ei tarvitse tietää, mikä planeetta on. No nykypäivänä tämmöistä lappua ei kyllä varmasti laitettaisi mihinkään ilmoitustaululle, mutta sieltä saatiin nuoria opiskelijoita, jotka sitten teki ahkerasti näitä näitä rutiinitöitä samalla, kun sitten Yrjö Väisälä ja Liisi Oterma teki näitä vaativampia hommia. No Liisi oli ää, sitten ä, Yrjön seuraaja sekä professori että Tuorlan uuden, uuden ä, tutkimuslaitoksen johtajana, ja, mutta hyvin vaatimaton ihminen ja, ja kun hänestä tehtiin joitakin lehtijuttuja, niin Toimittajat olivat aika epätoivoisia, koska kuvia ei juurikaan saanut otettua. Ja, ja jos Liisin olisi pitänyt kertoa jotain omista ansioistaan, niin siinä vaiheessa suu meni helposti kiinni. Mutta hyvin ansioitunut tutkija. No seuraavaksi taas vähän aurinkoa ja kauempana Suomesta Hisako Kojama on yksi historian merkittävimpiä aurinkotutkijoita. Hisako kiinnostui tähdistä jo nuorena ja rakensi oman kaukoputken. Sota-aikana myös Tokio oli pimennetty, joten silloin hän raahasi pienen kaukoputkensa pimeään yöhön ja, tähtikartan avulla etsi sieltä tähdistöjä ja tähtiä. vuonna no, 1946 hänet värvättiin Tokion tiedemuseoon ja hän alkoi tehdä päivittäin aurinkohavaintoja heijastusmenetelmällä piirtämällä tarkasti auringonpilkkujen ja auringonpilkkuryhmien sijainnit ää, paperille. Ja kun näitä kertyi näitä havaintoja tosiaan melkein 40 vuoden ajalta ja erityisesti samalla kaukoputkella niin niistä muodostui havaintosarja joka on, on todettu hyvin merkittäväksi auringon ö, ilmiöiden tutkimuksessa. Ja niiden pohjalta pystyttiin määrittämään tämmöinen perhosdiagrammi. Itse asiassa Maunderin pariskunta ensimmäisenä totesi, että, että auringonpilkut aktiivisuusjakson kuluessa hitaasti liikkuu kohti auringon ja seuraavan jakson pilkut ilmestyy ensimmäisenä aina sinne korkeammille leveysasteille ja siitä kun sitten näiden pilkkujen paikat merkitään, merkitään tämmöiseen aikajanalle, niin ne muodostaa tämmöisen perhosmaisen kuvion. Ja tässä on Hisakon havainnoista tehty kuvio. Siinä on lähes neljä ää, auringonpilkkujaksoa. Ja siinä näkyy hyvin selvästi tämä perhosmainen ä, muoto, joka kertoo siitä, miten auringonpilkut ja pilkkuryhmät vaeltaa sen jakson kuluessa. Ja tämä, kun joitakin vuosia sitten tehtiin tämmöinen laaja katsaus kaikkiin havaintoihin, mitä Auringosta on tehty vuosisatojen aikana, niin Hisakon havainnot oli, oli oleellinen runko, jonka ympärille sitten pystyttiin yhdistämään näitä muita havaintoja ja ketjuttamaan sillä tavalla, että saatiin yhtenäisiä havaintosarjoja. No sitten jälleen Englantiin ja Lontooseen. Margaret Burbage opiskeli Lontoon yliopistossa ja sodan aikana teki havaintoja ää, yliopiston observatoriossa, joka on vähän Lontoon ulkopuolella. Ja, no tuossa kuvassa ollaan, tuossa pienemmässä kuvassa ollaan jo 50-luvulla, mutta 40-luvulla hän ajeli sinne polkupyörällä ja, ää, ja toisinaan ää, Kaupunkia pommitettiin, kun, kun hän oli sinne observatoriolle menossa. Ja kerran ää, sille tielle, jota pitkin hän ajoi, niin pari minuuttia sen jälkeen, kun hän oli tietyn kohdan ohittanut, niin siihen iskeytyi saksalainen V1-lentopommi. No kun hän sitten valmistui, niin, niin hänestä tuli observatorion varajohtaja, eli oli hyvin, hyvin pätevä. Ja siinä vaiheessa ja luen myös. Ja yhdellä kurssilla tapas sitten Joffrey joka jonka kanssa meni vuonna 1948 naimisiin ja siitä alkoi pitkä, pitkäaikainen yhteistyö. Siihen aikaan ongelmana oli se, että ää, naisille ei havaintoaikaa observatoriosta myönnetty, mutta, mutta Burbidgen pariskunta ää, oppi aika pian kiertämään näitä sääntöjä. Joffrey, joka oli ihan puhdas teoreetikko, haki tätä havaintoaikaa ja Margaret teki sitten ne havainnot. Tässä on Lick Shane-kaukoputki, jossa on kolmen, kolmen metrin läpimittainen peili. Ja siihen aikaan havaitsija oli tuolla havaintohäkissä maksimissaan 18 metrin korkeudessa tekemässä niitä havaintoja tai nimenomaan vaihtamassa niitä valokuvauslevyä ja ohjaamassa sitä kaukuputkea, että se pysyy tarkalleen suunnassaan. Useimmiten ö, syynä siihen, että, että havaintoaikaa naisille ei myönnetty, oli se, että, että observatoriossa ei ole ö, naisten vessoja, mikä tietysti oli tekosyy, mutta, mutta toinen syy, joka annettiin usein, oli se, että, että naiset ei pysty, pysty käyttämään tämmöisiä suuria teknisiä laitteita, mikä sekin tietysti on ihan öljynpölyä. No, Burbitsen pariskunnan kiinnostus äh, ulottu tähdistä äh, galakseihin ja kvasareihin. Äh, Margaret nimenomaan oli se havaitse, havaitseva puolisko tässä äh, tiimissä. Ja nimenomaan spektrien osalta. Ja äh, myöhemmin, hän oli kehittämässä Hubble-avaruusteleskoopin spektrografiaa ja nimitettiin myös Greenwichin observatorion johtajaksi, mutta siinä vaiheessa observatorion johtajan virka ja kuninkaallisen astronomin virka erotettiin toisistaan ja Margaretin mielestä kyse oli juuri siinä, siitä, että, kun johtajaksi nimitettiin nainen, niin, niin kuninkaalliseksi tähtitieteilijäksi piti saada kuitenkin mies. Kauaa Margaret ei tässä virassa viihtynyt, se oli hyvin tuulinen ja riitaisa, riitaisa paikka. Ja Hän sitten keskittyi jatkossa omiin tutkimustöihinsä, joissa sitten käytäntö, käytäntökohtas teorian ää, Margaret on ehkä tunnetuin kolmen muun tähtitieteilijän ohella, Joffrin ja William Fowlerin ja Fred Hoylen, jotka kehitti teorian siitä, miten alkuaineet syntyy tähtien sisällä myllertävissä fuusioreaktioissa. Ja tätä artikkelia, joka oli itse asiassa yli sata sivunen julkaisu, niin, se tunnetaan lyhenteellä B 2 HF näiden sukunimi alkukirjainten mukaan. Tämä tulos oli itse asiassa niin mullistava, että, että öö, nämä kaikki olisivat saaneet Nobelin. Mutta kun Nobeli jaetaan vain kolmelle, niin jostain syystä Nobelin saa vain William Fowler. Ja tästä tietysti on spekuloitu paljon, että mistä, minkä takia vain yksi sai Nobelin. No okei, se että on neljä tutkijaa ja vain kolme palkintoa jaettavissa, niin se on jo lähtökohtaisesti ongelma. Mutta ö, osa syy on varmaan Fred Hoyle, joka oli hyvin kiistanalainen henkilö. Hän ei koskaan suostunut hyväksymään alkuräähdysteoriaa. hänellä oli oma pysyvän tilan teoria, jota, jota ö, yritti saada toimimaan viimeisen saakka, mutta ei tietenkään onnistunut, koska no viimeinen niitti oli oikeastaan kolmen Kelvinin mikroaaltotaustasäteily löytyminen 60-luvun alkupuolella, joka, joka ei millään selittynyt tällä Hoilen ja kumppaneiden teorialla. Mutta ehkä kiitos ho, Hoilen kontroversin luonteen ja tutkimustyön, niin, niin Pulpitset jäi ja Margaret myös ä, ilman Nobelia, koska näistä ehkä Margaret olisi kuitenkin ollut ä, niin kuin, ä, olisi eniten ansainnut sen Nobelin, koska nimenomaan hänen spektritutkimusten tutkimusten saavulla pystyttiin kehittämään tämä tämä teoria siitä, miten, miten alkkuaineet tähtien sisällä syntyy. No, seuraavana on sitten Margaret Burbitsen tutkimusryhmässä työskennellyt Vera Rubin, joka usein mainitaan pimeän aineen löytäjänä, mikä ei tarkkaan ottaen pidä paikkaansa kun Veera oli Purbitken pariskunnan kanssa yhteistyössä, niin hän pääsi kiinni näiden galaksien tutkimukseen ja hän alkoi tutkia nimenomaan galaksien dynamiikkaa, sitä miten ne pyörii ja minkälaisilla nopeuksilla tämä pyöriminen tapahtuu. Veera oli Vassar nuorena ja hänen opettajansa totesi, että kun hän jatkoi sitten yliopiston puolelle, niin pärjäät varmasti hyvin, kun hän pysyttelet kaukana luonnontieteistä. No Veera ei tietysti jäädäpäisenä pysytellyt kaukana, mikä oli tähtitieteen kannalta onnellinen asia. Veera kohtasi saman ongelman kuin Margaret Burbage, eli hän ei saanut havaintoaikaa alkuun Palomarin observatoriosta, koska siellä on ollut naisten vessoja ja ää, ää, havaintoajan hakemuslomakkeissakin todettiin, että, että ää, naisille ei myönnetä havaintoaikaa. No, Veera lisäsi siihen hakemukseen, että yleensä naisille ei myönnetä havaintoaikaa, jätti hakemuksen ja sai havaintoaikaa. Ja vessaongelma ratkesi sillä, että hän leikkasi pahvista hameen ja teippasi sen yhden miesten vessan ovessa olevalle tikkuukolle, ja siitä eteenpäin siellä oli myös naisten vessa. Oleellista verran tutkimuksissa oli yhteistyö Kent Fordin kanssa, joka oli kehittänyt tämmöisen elektronisen valovahvistimen, koska sillä pystyttiin tekemään spektritutkimuksia galakseista huomattavasti nopeammin ja helpommin ja tarkemmin. Ja näiden avulla pystyttiin sitten määrittämään niiden pyörimisliike. Tuossa esimerkiksi Andromedan galaksia noiden tummien tai mustien täplien kohdalta mitattiin spektrejä ja ne kertoi sitten, että minkälaisilla nopeuksilla nuo eri kohdat meihin nähden liikkuu. Etääntyykö ne, tuleeko ne meitä kohti ja minkälaisilla nopeuksilla. No niistä päästiin galaksien rotaatiokäyriin kiinni. Rotaatiokäyrä kertoo sen, millä nopeudella galaksi pyörii eri etäisyyksillä sen keskuksesta. Ja ongelma oli se, että kun oletus oli tuossa har harmaan katkoviivan mukaisesti, eli se hiljalleen hidastuu sinne siellä ulkoisissa, niin havainnot kerto, että se ei hidastu. Se on joko tasainen siellä ulommissa osissa tai sitten jopa nopeutuu. Ja se kertoo siitä, että, että galakseissa täytyy olla ö, massaa enemmän kuin mitä tähtien ja kaasupilvien valon perusteella voidaan arvioida olevan. Ö, Fritz Wiki oli jo 1930-luvulla galaksijoukkojen liikkeistä tehtyjen havaintojen perusteella päätynyt siihen, että täytyy olla tämmöistä pimeää ainetta. Ja, ö, Vera Rubinin havainnot osoittivat, että sitä täytyy olla myös galakseissa, koska jos, jos, siellä ei olisi ikään kuin ylimääräistä ainetta, joka pitää ne kiivaasti äh, kiertävät ulkoosatkin kuosissa, niin, niin galaksit hajoaisi tai olisi hajonnut jo aikaa sitten. Eli Vera Rubin teki kyllä havaintoja, jotka viittasi vahvasti tai oikeastaan osoitti, että pimeää ainetta on, mutta, mutta hän ei koskaan ää, halunnut profiloitua pimeän aineen löytäjäksi eikä tutkijaksi, vaan hän oli kiinnostunut nimenomaan tähtien, tähtien ja kaasupilvien liikkeistä galakseissa. No, pimeä ainetta kuitenkin, niin kuten tiedämme, niin on, on hyvinkin paljon. Tässä on yksi, yksi galaksi, joka on saanut nimensä sitten Vera Rubinin mukaan. Yksi niistä galakseista, joiden pyörimisliikkeessä hän totestan nämä ulkolaitojen ylinopeudet. Ja myöhemmin on sitten saatu entistä vahvempia todisteita siitä, että, että pimeä ainetta todella on. Tässä on luotijoukko, jossa kaksi galaksijoukkoa on törmännyt toisiinsa tai käytännössä kulkenut toistensa läpi. Ja äh, kun äh, kaasu, kaasu on kuumentunut, se on alkanut säteillä röntgen säteilyä, joka tuohon on merkitty punaisella, mutta tämä pimeä aine jota tietenkään ei ole nähty, mutta on painovoiman ja näiden liikkeiden perusteella pystytty päättelemään sen sijainti, niin ne on, ne on sitten jäänyt tässä törmäyksessä jälkeen. Se on merkitty tuohon sinisellä. Ja tätä pidetään yhtenä parhaista oso, osoituksista siitä, että pimeä ainetta todella on olemassa. Ja tämänhetkinen käsitys on, että, että pimeä ainetta on yli neljännes maailmankaikkeuden aineesta. Pimeä energia on sitten... Kaksi kolmasosaa ja tavallista ainetta on vain 5 prosenttia. Ja niin kuin olen usein, usein todennut, niin vuosikymmenten ja vuosisatojen kuluessa tähtitieteilijät on onnistunut hukkaamaan 95 prosenttia maailmankaikkeudesta. No Veera Rubinin nimi säilyy myös observatoriolla. Tässä on Etelä-Amerikkaan rakenteella oleva entinen Large Synoptic Survey Telescope, joka. Aika äskettäin nimettiin VRC Rubin observatorioksi, ja siellä nimenomaan on tarkoitus tutkia ainetta ja sen jakautumaa maailmankaikkeudessa. Siinä kaikki näistä valikoiduista naisista. Nyt jos on kysyttävää, niin vastailen mielelläni. Kiitoksia. Markus, tästä esitelmästä. Mulla tuli mieleen tuossa, tota, tosiaan voisin chattiin laittaa nyt kysymyksiä, mä niitä sieltä sitten luen. Mulle tuli sellainen juttu mieleen tuossa, kun mä kuuntelin tätä, kun mentiin kronologisesti eteenpäin, että, ää, inkun, että miten nämä esiin nostetut naiset istuu tähän niin kuin tähtitieteen historiaan sillä lailla, että kun siinä esimerkiksi käytiin läpi tätä Cartusil projektia, missä kuvattiin hyvin tarkasti taivaan kantaa, että miten se osoittautui turhaksi tavallaan sitten hyvin nopeasti, ainakin se progis, niin, niin tähän ikään kuin tämä tähtitiede siinä vaiheessa ja sitä ennen oli tällaista tosi mekaanista. Mulla tuli mieleen esimerkiksi Caroline Herselin kohdalla se, että et, et hän sieltä nyt komeettoja löysi, mutta että se oli niin kuin tosi tärkeää puuhaa just vielä silloin. Mitä se ei enää nykyään, jos mentiin eteenpäin tässä esitelmässäkin, niin sitten tuli mukaan jo pimeää ainetta ja muuta, mutta että nämä tällaiset ikään kuin tosi merkittäviltä tuntuvat asiat, niin ne on niin kuin tosi tuore juttu itse asiassa koko tähtitieteen tutkimuksen historiassa. Joo, ja erityisesti Harvardissa ja Krenitsissä, niin siellä oli ihan konkreettisena tavoitteena tehdä siitä mahdollisimman mekaanista. Että siinä ei niin kuin tämmöinen mm, No esimerkiksi George Airy, joka oli William edeltä ja Krenitsin kuninkaallisen observatorion johtajana, niin hän, hänen tavoitteenaan oli, oli pilkko kaikki tutkimus, tai ei tutkimus, koska siellä ei tutkimusta tehty, vaan se oli hyvin käytännönläheistä, jonka tavoitteena oli vain laatia näitä Nautical Almanakin taulukoita niin äh, tavoite oli pilkkoa nämä eri työvaiheet niin pieniin osiin, että idioottikin selviytyy niistä. Ja äh, ilmeisesti <laughs> William Kristi sitten niin noudatti tätä samaa henkeä jatkossakin, kun palkkasi sitten naisia sinne. Että selvästi Tarkoitti sitä, että, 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 että idiottikin selviää, mutta naiset ei sitten välttämättä kuitenkaan. Mm. Mutta että Kristi itse asiassa huomasi sitten, kun, kun ä, tätä yritettiin mekanisoida mahdollisimman paljon, että kun siellä tähtien paikkoja mitattiin esimerkiksi ohikulkukoneella, jossa tarkkaan ajoitettiin, milloin tietyt tähdet kulkee Etelämeridiani yli, niin, niin siitä tehtiin niin... Ä, Tekninen toimenpide, että, että käytännössä ihminen oli vain yksi osa sitä, sitä niin kuin koneistoa. Ja idea oli se, että näin, näin niin kuin tämmöinen inhimillinen tekijä saataisiin karsittua siitä kokonaan pois. Ja Greenwich ei tosiaan mitään merkittäviä löytöjä tehty, koska siellä ei ollut tarkoituskaan tehdä mitään merkittäviä löytöjä. Mutta se kertoo myös se, että kun Caroline Herschel ja, ja William öö, teki uraurtavaa tutkimusta, niin silloin oli tosi paljon semmoisia asioita, mistä ei ollut vielä aavistustakaan. No tietysti vieläkin on asioita, joista ei aavistustakaan, mutta se mm. ähm, t tiede on niinku aikaa myöden myös pirstoutunut niin pieniin palasiin, että et tämmöisten niinku mullistavien löytöjen tekeminen on, on äh, niinku yksittäisille tutkijoille, jos ei nyt ihan mahdotonta, niin äärimmäisen vaikeaa. Että se, se on ä, kansainvälistä yhteistyötä, jossa on useimmissa projekteissa on useita tai jopa kymmeniä observatorioita ja satoja tai tuhansia tutkijoita. Sitten sit sieltä saadaan, saadaan, että tässä on niin kuin, äm, että se, se luonne on, on muuttunut hyvin paljon vuosikymmenten ja satojen kuluessa. Tietysti siihen on vaikuttanut havaintotekniikan kehitys, mutta myös se, että, että mitä enemmän on löydetty, niin sitä vähemmän on enää uutta löydettävää. Tai ainakin me kuvitellaan niin. Miten nämä, kun tosiaan alkuvaiheessa paljon palkattiin naisia nimenomaan tekemään näitä yksitoikkoisia, mutta usein siis varsin vaativiakin laskutoimenpiteitä, niin mistä he oli sitten tämän oppinsa saaneet? Tiedetäänkö me sitä? Oliko, otettiinko matematiikkaan sitten enemmän naisia sisään vai mitä? No, esimerkiksi Greenwichissä tämä viisikko, niin ää, kaikki oli opiskellut joko Cambridgeissa tai Oxfordissa. Et ne, ne, oli, niin kuin, ää, ei tietenkään ää, maistereita, koska silloin ei maisterin arvoja naisille myönnetty, mutta ne oli kuitenkin suorittanut ää, loppututkintoja, joten heillä oli niin kuin valmiudet siihen, että pysty tekemään näitä matemaattisia laskelmia. Se, mistä Mary Edwards oli saanut oppinsa, niin sitä ei tiedetä, koska hän ei ollut missään yliopistossa tai oppilaitoksessa ollut missään vaiheessa, että se on hämärän peitossa. Mutta, mutta, ähm, mutta tämä Grenin viisikko oli, oli hyvinkin koulutettu. Sitten taas äh, Helsingin yliopiston observatoriossa, niin ä, mielenkiintoista on se, että vaikka siellä oli 19 naista, niin ja siihen aikaan ä, tähtitieteen peruskursseilla oli ä, ä, niin kohtalaisen paljonkin naisia, niin vain kaksi niistä oli käynyt nämä kurssit. Eli ne oli sitten ihan, ihan muita. Ä, useimmat oli kyllä yliopistossa opiskellut, mutta ei, ei tähtitiedettä. Mä mietin just sitä, että, voi tietysti ajatella, että jos joku tällainen laskijaksi päätynyt on sitten nimenomaan opiskellut tähtitiedettä ja omasta kiinnostuksestaan halunnut oppia sitä, ymmärrän tämän hyvin, mutta että jos he kuitenkin tietää tavallaan tai on tienneet sen alalla vallitsevan käytännön, niin onko he opiskelleet mahdollisesti sitten tähdätäkseen juuri nimenomaan tekemään tällaisia laskelmia, että tiedetäänkö me tätä, ei, ei me, ei me tiedetä. Et tuolla esimerkiksi tämä Nanni heliin, joka tuossa mainit, mainitsin ja joka siellä pisimpään työskenteli, niin hän värväsi esimerkiksi veljen tyttärensä sinne, sinne tekemään näitä laskelmia. Että se, se oli varmaan aika pitkälti tämmöistä niin puskaradion kautta. Et, ja ilmeisesti... Syy siihen, että nämä tähtitieteen peruskurssin käyneistä vain kaksi päätyi sinne tekemään näitä laskelmia, niin johtuu just siitä, että, että siellä tähtitieteen peruskurssilla kävi selväksi, kuinka tylsää yksitoikkoista se työ on. Ei se ole mitenkään niin kuin hohdokasta tähtien tutkimista, vaan se on niin kuin puuduttavaa numeroiden pyörittelyä. Ja sen takia sinne ei tullut tähtitieteen kursseja käyneitä. Joo, en avaudu tästä. mutta, en mietin sitä, että tässä niin se, sähän, niin nostit tähän vain esimerkkejä. Mm. Tästä, mä sä sanoit alussa, että monta naista tästä kirjasta löytyy. 50. Niin, niin, tuleeko, niin kun, miten tavallaan kattava otos tämä oli. Onko nämä niin muutkin tarinat tietyssä mielessä samantyyppisiä? Onko ne tarinat siitä, että miten on päädytty tieteen pariin, niin samantyyppisiä? Kyllä siellä on äh, va varsin erilaisia. Ja, ja se, no, oli tiettyjä kriteereitä, kun mä näitä valitsin. Yksi oli se, että olisi, ois niin kuin erityyppistä tutkimusta tehneitä, että siellä on niin kuin auringon tutkimusta ja tähtien ja galaksien ja planeettojen ja tämmöisiä. Sitten toinen oli se, että, että, että siellä olisi myös muita kuin angloamerikkalaisia tähtitieteilijöitä, koska ne nyt on aika yliedustettuina, koska sekä Englannissa että Yhdysvalloissa on ollut hyvin aktiivista se tähtitieteen tutkimus. Mutta siellä on, on Italiasta ja Saksasta ja ö, Ranskasta, Iranista, Turkista, ö, Kiinasta ja muista maista. se oli, Sillä tavalla pyri niinku vähän tasapainottamaan sitä, sitä niinku, ö, maantieteellistä jakaumaa. Ja sit, sitten tietysti se, että yksi mikä... Ö, oli, se ei nyt varsinaisesti ollut kriteeri, mutta yllättävää, kuinka, kuinka niin kuin, ää, erikoisiakin elämänvaiheita näillä tutkijoilla on ollut. Se, se, ei suinkaan ole ollut suoraviivasta, että nyt olen kiinnostunut tähtitieteestä ja ryhdyn tähtitieteilijäksi ja sitten ryhdytään tähtitieteilijäksi, koska suurin osa historiasta on semmoista, että naisilla ei ole käytännössä ollut asiaa tähtitieteilijäksi tai miksikään muuskaan tutkijaksi, koska se on ollut niin kuin tai mielletty miesten, miesten maailmaksi. Ja se, mikä on myös, myös sitten tuli tuossa ilmi, että, että yllättävän paljon löytyi myös, myös semmoisia miehiä, jotka ei ole karsastanut naisia tähtitieteilijöinä jotka on, on sitten niin kuin avustanut. No, isät on opettanut tyttäriään tai veljet on... on, on opastanut sisariaan. No Sitten on tietysti tämmöisiä niin kuin William Christia ja Edward Pickering, jotka niin olivat ei ihan pyyteettömästi liikkeellä, kun vaan halusivat säästää rahaa palkkaamalla naisia. Mutta et kyllä siellä on hyvin vaihtelevia näitä elämän vaiheita ja tutkimustyön, tutkimustyöhön johtaneita tapahtumia. Meillä on vähäisesti kysymyksiä tulee tuolla chatissa, tai siis ei lainkaan, mutta onneksi mulla näitä vielä. Mä ajattelin tähän loppuun, että hoputan chattiä, että toimikaa nyt tai vaijatkaa iäksi. <summe> <summe> tota, <summe> tässähän <summe> äh, nimittäin 80-luvulla Ursan kustantamana ilmestyi Eeva Isakssonin kirja Nainen ja maailmankaikkeus, jossa sitten esiteltiin myöskin jo näitä tähtitieteen historian naisia ja myöskin vähän niin kuin muiltakin aloilta muiltakin mm. luonnontieteen aloilta, mutta mä sitä vähän tiedustelin jo, kun mä kuulin, että sinulta tämä kirja ilmestyy, mutta sinä voisit kertoa vielä, että, ikään kuin, että mitä, mitä uutta tietoa meillä on nyt, minkä takia, en, en siis kyseenalaista tätä, mutta että minkä takia tämä on nyt ajankohtainen ja, ja hyvä, että mitä, mitä uutta kerrottavaa meillä on tähtitieteen naisista? No itse asiassa aika monenkin kohdalla on, on ihan viime vuosina Tuo uutta tietoa. Esimerkiksi tuo Maria Aimmartin vuoden 1706 auringon tekemät maalaukset, niin ne löytyi vasta 10 vuotta sitten. Ne oli 200 vuotta kateissa tai niitä ei, ei, ei niistä edes tiedetty. Ne löytyi sitten Berliinistä valtion kirjastosta vuonna 2012. Toisaalta sitten taas äm, Harvardin yliopistoobservatoriossa, niin vaikka siellä tosiaan sadan vuoden aikana oli, oli yli 200 naista työssä, niin useimmista ei tiedetty senkään vertaa kun Helsingin niin kuin Helsingin yliopisto-observatoriossa työskennelleistä, joista tiedettiin etunimen alkukirjaimet, mutta siellä Harvardissa useimmista tiedettiin vain etu- ja sukunimen alkukirjaimet, koska ne, ne, ne löytyy näistä lasilevyjen pahvikoteloista, koska siihen aina kun joku teki mittauksia niiden pohjalta, niin siihen kuoreen piti merkitä nimikirjaimet. Ja useimpien kohdalla ei enempää tiedettykään. Mutta Harvardissa muutama vuosi sitten aloitettiin sellainen projekti, missä, missä, missä alettiin selvittää, että ketä nämä kaikki on ollut, koska siellä, siellä Tiedettiin, että naisia on ollut paljon, mutta useimmista ei tosiaan ole tiedetty edes, edes nimiä. Sitten taas toisaalta tuolla, ähm, oliko se nyt Vassar Collegeissa, niin siellä löytyi ihan, joo, koska se liittyy Maria Mitchelliin, niin sieltä löytyi ihan muutama vuosi sitten suursivouksen yhteydessä äh, satoja lasilevyjä, joille Maria Mitchell oli kuvannut aurinkoa päivittäin ja tätäkään ei tiedetty ennen, että, että hän semmoista teki, että näitä mä luulen, että tässä on se, että eri puolilla maailmaa on, on niin kuin herätty siihen, että naiset on tehnyt, tehnyt hyvin paljon tähtitieteellistä tutkimusta ja vienyt tähtitiedettä eteenpäin. Sitä ei ole vaan tiedetty ja, mutta kun siihen on, on tavallaan herätty, niin sitä tietoa on alettu penko aktiivisemmin ja ahkerammin. Ja tietysti on sitten myös sellaisia tapauksia, että löytyy jotain ihan, ihan sattumalta. Täällä chatissa muistutettiin äh, tuon ton, Sofi, Brahen olemassaolosta ja mä muistan, että mä itsekin näissä tota, noin, tätä esitelmää mainostaessa ja ensin käytin hänen kuvaansa tässä mm -hmm. näin, mutta sitten kävi ilmi, että hän, ei, häntä, mä, mä, ehkä hänet mainitaan kirjassa, mä en itse asiassa lukea sitä vielä, mutta että hän mikä on Sofia Brahen niin kun, tilanne nykytutkimuksen valossa niin sanotusti? No joo, Tyko Brahen sisar oli kyllä niin kuin nuoremmalla iällä isoveljensä apuna joissakin esimerkiksi havainnoissa, mutta sitten myöhemmällä iällä hän, hän hakeutui ihan, ihan eri aloille. Et, et se oli oikeastaan se, se, minkä takia mullakin oli oli tota Sofia alun perin listalla, mutta sitten, sitten tota, kun kävi ilmi, että näitä hyvin merkittävää tutkimustyötä tehneitäkin on niin paljon, niin, niin sitten kalkkiviivoilla hyytyi ja, ja pudotin sitten pois, niin kuin tosi monta muutakin, jotka olisi kyllä paikkansa ansainnut, mutta tuossa mutta kirjassa on nyt jo melkein 400 sivua, niin, niin tota, Ettei, ehkä, ehkä tulee sitten jatkoonsa tähtitieteen unohdetuimmat naiset. Joo. Tota, täällä kiitetään erinomaisesta esitelmästä. Ja kysymys on, että mietin, että miten paljon nykyhetkeä edellä tähtitiede olisi, jos naisten olisi annettu tehdä tiedettä miesten tapaan. No, sä et ehkä osaa suoraan niin kuin vastata tähän, mutta sanon nyt jotain. No ehkä, ehkä... tilannetta kuvastaa ainakin jossain määrin Cecilia Payne Kaposkinin kohtalo, että, että, hän selvitti, mikä on tähtien kemiallinen koostumus. Mutta kun äijät jyräs, niin siinä meni aika monta vuotta ennen kuin päädyttiin siihen tulokseen muillakin tahoilla, mihin Cecilia oli jo päätynyt omassa väitöstutkimuksessa ja sitä seuranneissa julkaisuissa. Tällaisia niin. Että se, tämmöisiä tapauksia varmaan on muitakin. Se, se on sit, Kysymysmerkki, että, että onko se hidastanut niin vuosia vai tuskin nyt vuosi vuosikymmeniä, koska ää, kyllähän alalla niin kuin alalla, alalla niin ää, joku ne asiat jossain vaiheessa sitten keksii, mutta, mutta ky, ky, kyllä me pidemmällä oltaisiin, jos, jos tasa-arvoisesti olisi toimittu maailman sivu. Mutta toisaalta ensimmäinen tunnettu tähtitieteilijä oli nainen, että se on tietysti sekä historia että tulevaisuutta on vaikea ennustaa. Näin on. Tietysti naiset muodostaa noin 50 prosenttia maapallon väestöstä, että siinä mielessä tietysti ehkä sieltä olisi mm. jotain ideoita tullut sitten sieltäkin. Joo ja no. sitten tietysti äh, kyllä niin kuin yksi, yksi motiivi tämän kirjan kirjoittamisessa on, että ehkä äh, tai toivottavasti se osaltaan tuo esiin sitä, että, että, että siihen sukupuoleen ei kannata tuijottaa. Että oleellista on se, että, että, että tehdään tutkimusta ja ne, joilla on siihen pätevyyttä, niin pystyy tekemään sitä ilman mitään, mitään esteitä ja hidasteita. Ja, mennyt aika on tietysti mennyt aikaa, mutta. mutta kyllä edelleen on se, että, että tähtitieteessä ja niin useimmilla muilla tieteenaloilla niin naiset on kuitenkin vähemmistössä. Ja, ja kuvaava on se, että, että fysiikan nobel on saanut nainen neljä kertaa. Yksi on tähtitieteilijä. Jep. Tota, ehkä tähän voi nyt sitten alkaa päättelemään. Voi kutsua porukan Jatkoille 10. päivä ö, toukokuuta kello 18 kaivopuiston tähtitornilla. Ilmeisesti satoi tai paistoi. Ö, mutta jos paistaa, niin siellä pääsee katsomaan aurinkoa ja kuulemaan erityisesti käsittääkseni aurinkoa tutkineista tähtitieteen ja historian Yllä, naisista. Ja erityisesti jos sataa, niin sitten kuulee näistä aurinkoa tutkineista <coughs> naisista. Hyvä. Kiitoksia. Ja 10.5. Kaivopuiston tähtitornilla jatkot, eli yleisöjulkkarit. Tervetuloa. Mennään siellä. Kiitos. Kiitos.